It's really an honor to come here to Finland for the first time. On ihan kunnia tulla ensimmäistä kertaa Suomeen. And we all feel the gratitude in our hearts for the warm welcome that we have received. Ja kaikki tunnemme kiitollisuutta sydämissämme tästä lämpimästä tervetuloa. And our gratitude to Harry and Leia for offering this orchestration and also offering their houses for us. Olemme kiitollisia Harrylle ja Lealle, kun he tarjoavat tämän paikan ja kotinsa tähän tilaisuuteen. We really only travel where and come to where there is an invitation. Me matkustamme vain silloin, kun on kutsuttu johonkin. Because in the peaceful state of mind, you see there is no one to convince. Tämmöisessä rauhallisessa mielessä ei ole ketään, kuka pitäisi vakuuttaa jostain asiasta. And in peace of mind, there is no one to convert or to recruit. Eikä tähän mielenrauhaan kuulu, että pitäisi käännyttää ketään. It's a little different than traditional Christianity. Eli hiukan erilaista kuin perinteinen kristillisyys. We aren't really trying to win souls for the Lord. Että ei yritetä voittaa sieluja Herralle. It's more there's just a gentle state of peace that is extending very effortlessly. Elikkä tämmönen mielenrauha tulee niin kuin ilman ponnisteluja. And I'm very grateful to be traveling with a group of friends. Ja olen hyvin kiitollinen, että matkustan tämän ryhmän kanssa, jossa on ystäviä. Who are also very devoted to this state of peace of mind. Jotka ovat myös hyvin omistautuneita tälle mielenrauhalle. And can relate to your questions. Ja voivat myös vastata kysymyksiin. Because we are all going through the same experiences of letting go. Koska käymme kaikki läpi näitä kokemuksia päästä irti. Now in this world addictions can seem to make it difficult to enjoy life. Koska tässä elämässä kiintymykset voi vaikeuttaa sitä, että nauttii elämästä. And my experience is that the addiction to linear time keeps you from knowing a vast eternal experience. The addiction to linear time keeps you from knowing a vast eternal experience. Eli kiintymys tähän lineaariseen aikaan estää olemasta tässä nykyhetkessä. Yeah. So the spiritual journey is about releasing all concepts of time. Eli tämä henkinen matka on niin kuin päästä irti kaikkiin aikaan liittyvistä uskomuksista. Yeah. Because as long as your mind is concerned with the days and the hours and the minutes. Ja niin kauan kuin mieli on huolissaan päivistä ja tunneista ja minuuteista. It is preoccupied. Se on varattuna. And you can't experience a very deep peace when the mind is preoccupied with time. Eikä silloin voi olla täydellisessä mielenrauhassa, jos mieli on varattu ja kiireinen. And all of the cherished things of this world are rooted in the belief in time. Ja kaikki tämmöiset maailman arvostamat asiat on sidottuja aikaan. Yes, this will be a good exercise in trust. Tämä on hyvä harjoitus luottamuksesta. Sometimes people translate for me and they can't comprehend even the words that they are translating. I think you're right. Tämä on hyvä harjoitus luottamuksesta, eli joskus kun tekee tätä käännöstä, niin ei niin kuin tiedä mitä puhuu. Yeah. When I came to Sweden for the first time.
kun hän oli Ruotsissa ensimmäisen kerran. My friend Helena translated for me in southern Sweden. Hänen ystävänsä Helena käänsi eteläisessä Ruotsissa. And we got into a rhythm of her translating the words that I was speaking, and she just kept her focus on the words. Ja tässä puheen rytmissä hän vaan keskittyi niihin sanoihin. And it felt after a while like she was just being channeled or translated through from the spirit. Ja sitten alkoi tuntua, että hän vaan niin kuin kanavoi suoraan hengestä. Because you can't always comprehend the words that are being spoken. Koska ei voi aina tietää, mitä suusta tulee. So we can just relax with that and trust. Voin vaan nyt sitten rentoutua ja luottaa. Because it all will work out perfect no matter how it goes. Eli se vaan toimii täydellisesti, miten se nyt ikinä mä tässä tulkkaankaan teille. Yeah. Because we will be speaking of states of mind and awarenesses. Koska puhumme mielentilasta ja tietoisuudesta. That may yet to become in the future. Ja se on vasta tulevaisuudessa. But may not be comprehensible right now. Mutta se ei ole niin kuin tässä hetkessä vielä. Yeah. So it's a different kind of translation. Eli se on sitten erilainen käännös. And it's the same for all of us when we work with the spirit. Ja se on sama meille kaikille, kun työskentelemme hengen kanssa. We receive the instructions as best as we can. Otamme vastaan ohjeita sen parhaan mukaan, mitä pystymme. And try to apply them as best as we can. Ja yritämme sitten soveltaa niitä parhaamme mukaan. And when we are tempted to judge ourselves in any way. Ja aina kun meillä on kiusaus tuomita itseämme millään tavalla. We just have to be very forgiving and say, oh, show me again. Ja sit vaan ollaan hyvin anteeksiantavaisia itsellemme ja pyydämme, että näytä nyt vielä uudestaan. So I think the spiritual journey is a lesson in patience and trust. Eli tämmöinen henkinen matka on matka luottamukseen. And remembering to laugh. Ja muistamiseen nauraa. So, I met Harry about 8 years ago in Sweden. Tapasin Harrin noin 8 vuotta sitten Ruotsissa. And in Ringkasta, at a castle called Ringkasta. Linnassa, jonka nimi oli Ringkastel. Yes. And so, me coming here, it's just taken a number of years before it finally happened. Eli kuului aika monta vuotta ennen kuin se nyt sitten tapahtui. 8 years. 8 vuotta. And so I'm very happy that it happened. Olen hyvin onnellinen siitä. And we will be addressing lots of topics over these days. Eli tulemme käsittelemään monia aiheita näiden päivien aikana. And we'll be on the move a bit to different places. Ja liikumme eri paikoissa. But today we will begin our journey. Ja tänään aloitamme tämän matkan. Yeah. So with me is Francis Zhu and Jason Warwick. Eli hänen mukanaan on täällä Francis Zhu ja Jason Warwick. Yeah. And they have studied and practiced A Course in Miracles for a number of years. Ja he ovat opiskelleet ja harjoittaneet kurssia monia vuosia. So for some of your questions, it will be best for them to provide answers and experiences. Ja joihinkin teidän kysymyksiin on parasta, että he vastaavat. We can help clarify the teachings and the metaphysics of A Course in Miracles. Voimme auttaa selvittämään tätä opetusta ja kurssin metafysiikkaa. But the most important gift we have to offer you is our experiences. Mutta kaikkein tärkein, mitä voimme tarjota, on meidän omat kokemukset. Because really we're all in this together. Koska olemme tässä kaikki yhdessä. And we can learn from each other's experiences. Ja voimme oppia toistemme kokemuksista. It helps us go much deeper into the spirit by hearing examples and
metaphors of witnesses. Että on paljon helpompaa, kun tästä on niinku todistajia tästä opista tai metafysiikasta. Ah, come in. It helps us relate. It helps us relate more to what is being shared. Eli on helpompi niin kuin tuntea se, mikä tai liittyä siihen, mikä on jaettu. Yeah. So I think maybe we'll just introduce a little bit about ourselves to start off with. Eli esittelemme hiukan itseämme aluksi. I started with A Course in Miracles back in 1986. Elikkä olen aloittanut kurssin kanssa vuonna 1986. And devoted my life to the experience that the course was pointing to. Ja olen omistanut elämäni tälle kurssille. And many things in my life have fallen away. Ja monet asiat ovat jääneet pois elämästäni. It has been very much like following Jesus and accepting his instructions. Ja suuremmaksi osaksi on ollut tätä Jeesuksen seuraamista ja hänen opetuksensa hyväksymistä. In terms of having a life in the world, I retired at the age of 33. What do you say that again? I retired from the world, as the world would judge my life. I retired at 33 years old. Elikkä 34-vuotiaana hän niin kuin lähti eläkkeelle tästä maailmasta. So, I retired from my career and from my family and from what would be called a daily life to begin a journey. Elikkä aloittaakseen tämän matkan hän luopuu perheestään ja työstään ja tämmöisestä jokapäiväisestä elämästä, mikä oli ollut. And I was told to be useful in this plan of awakening, I would have to be fully devoted to the plan. Tuntui siltä, että täytyy olla täysin omistautunut tälle suunnitelmalle, jos haluaa olla avuksi. So, by the time I retired, I was hearing Jesus speak to me in my mind. Eli siihen kuulin, että Jeesus puhuu minulle mielessäni. And he said, now you are mine. Ja hän sanoi, että nyt olet minun. And I will use you in ways that you cannot imagine. Ja minä tulen käyttämään sinua tavoilla, jota et pysty kuvittelemaan. So don't ask me about future plans. Joten älä kysy minulta mistään tulevaisuuden suunnitelmista. Premonitions. Like forecast of the future. Mistään ennustuksista. Or prophecies. Don't ask how your life is going to look. Älä kysy, miltä elämäsi tulee näyttämään. He said that will only be an interference. Se on vain häiriöksi. Yeah. And I'm glad I had those instructions. Ja olen iloinen, että sain nämä ohjeet. Because without those, I would have had a great struggle. Muuten olisin ollut, olen iloinen, että sain nämä ohjeet, koska muuten olisin ollut ongelmissa. Always wondering what is next. Koko ajan ajattelemassa, että no mitä seuraavaksi. But this gave me permission to just let go. Mutta se antoi minulle niin kuin luvan vaan antaa olla ja mennä. And just be carried by the river. Ja mennä vaan virran mukana. And it has been a wonderful journey. Ja tämä on ollut aivan mahtava matka. I feel that I had to sacrifice nothing. Tuntuu siltä, että en ole uhrannut mitään. That everything that would be helpful has been provided effortlessly. Kaikki mikä on auttanut, niin on tarjottu ilman ponnisteluja. It's like that story we heard at the breakfast table. Tämä on tarina, jonka kuulimme aamiaispöydässä jo. About God providing everything. Että Jumala tarjoaa kaiken. Without any help from the human beings. Ja ihmisten ei tarvitse auttaa tässä ollenkaan. Yeah, very, very relaxing. Hyvin, hyvin rentoa. And
So I think I'll just let Francis and Jason share a little bit of their journey too. Elikkä nyt annan Jasonin ja Francisin kertoa. Hi, I just want to also express my gratitude for being invited to come to Finland for the first time. Elikkä olen hyvin kiitollinen, kun olen saanut kutsun tulla Suomeen ensimmäistä kertaa. I picked up the course probably 7 years ago. Löysin kurssin noin 7 vuotta sitten. And I had a course group where we met every week to discuss and try to apply the principles into our life as best as we could. Eli oli ryhmä, jossa kävin ja yritin kävimme kurssien opetusta läpi ja pyrimme noudattamaan elämässämme sitä parhaamme mukaan. It was inspiring at the time when I first started to apply the principles into my life. Oli hyvin inspiroivaa aluksi, kun ryhdyin noudattamaan näitä periaatteita elämässäni. But I actually sensed what the course was leading us to was so much deeper than what I could comprehend at the time. Mutta silti tuntui, että tämä johtaa johonkin paljon syvemmälle kuin sillä hetkellä tuntui. I was living in Australia at the time where I met David. Asuin Australiassa sillä hetkellä, kun tapasin Davidin. And ever since then I realized that it wasn't enough for me to apply the principles into my life, but I have to give everything to the principles. Elikkä tuntuu siltä, että ei riittänyt, että vain tähän elämääni otan nämä periaatteet, vaan että minun täytyy antaa kaikki tälle. Because the course is not just an intellectual path where we can find our way out through through understanding it in the mind. Eli ei ole kysymys vaan siitä, että kurssi olisi tämmöinen älyllinen kurssi, mitä käsitellään mielessä. It is actually a path for revealing everything that we have suppressed and hidden from ourselves to give over to the spirit. Vaan tässä on kysymys siitä, että kaikki mitä meillä on piilotettuna johonkin itsessämme, niin niistä kaikista päästetään irti. And have the way of our thinking, the way of our seeing the world completely transformed. Ja koko meidän ajatus maailmasta ja miten sen näemme tulee muuttumaan. So after I met David, I really wanted to have an experience and have give everything to this practice and this experience. Ja kun tapasin Davidin, alkoi tuntua siltä, että haluan todella antaa kaiken tälle. So we started. I started with the practice of not holding private thoughts and not people please with a group of people in our community. We started to practice that. Elikkä aloimme harjoittaa sitä, että ei ole tämmöisiä yksityisiä ajatuksia. Eikä ihmisten miellyttämistä. And have a Holy Spirit guide us to make judgment about everything. Ja antaa pyhälle hengelle, pyhän hengen huolehtia näistä asioista tai tehdä sen tuomion niistä. So less and less we talk about the concept from the book and more we just started to allow what is coming up to be revealed. Elikkä enemmän ja enemmän keskitymme kirjan sijasta tähän, että mikä vain niin kuin nousee esiin ja käsittelemme sitä. And when I started to travel around the world with David, I can share the experience that I have experienced, also the insight that comes from those experience. Eli kun matkustan Davidin kanssa, niin voin jakaa tätä, mitä on noussut esiin sisältä ja mitä on käsitelty. And it's an honor to come here and share this with you. Ja on kunnia tulla tänne ja jakaa tämä kaikki teidän kanssanne. Thank you. Kiitos. Hi, thanks for having me. Kiitos, että minäkin saan olla täällä.
I'm excited to be here, and I actually had never heard of A Course in Miracles until I met David. Minä en ollut koskaan ennen kuullutkaan ihmeiden oppikurssissa ennen kuin tapasin Davidin. Because I vowed I would never do another course again. Olin ajatellut, että en tee mitään kursseja enää. This has got to be a much more intuitive path than reading and learning. Olin vaan ajatellut, että enemmänkin kuljen tätä polkua sen sijaan, että vaan lukisin tai opiskelisin. And little did I know that this spirit was going to trick me with A Course in Miracles. Ja että tässä oli tämmöinen hengen jekku ihmeiden oppikurssin osalta. And have me learn a few things like the manual for teachers. Esimerkiksi tämä opettajan käsikirja. It sounded really good, a manual for teachers. Eli opettajan kirja kuulostaa todella hyvältä. But by the end of the manual. Mutta tämän oppikirjan lopussa. If I believed I was a teacher. Jos yhä uskon, että on olemassa opettaja. I was in trouble. Olisin ongelmissa. Everything that the course was going to teach me. Eli kaikki mitä jos kurssi yrittää niin kuin opettaa minulle lainausmerkeissä. A piece of Jason was going to go with it. Sitten Jasonin rauha menisi sen mukana. And early on my attraction to spirituality was actually more like a series of books. Ja aikaisemmin tämä kiinnostukseni henkisyyteen oli enemmänkin näitä. Like Masters of the Far East. Paljon erilaisia kirjoja mestareita idästä. Basic or Marlowe Mort, what's that? Mutant Message Down Under. And just great books that make you have spiritual powers. Eli siis tämmöisiä mahtavia kirjoja, jotka antaa sulle henkisiä voimia, niin hän oli kiinnostunut niistä. You know, where you could like levitate. Että vois vaikka levitoida. Move things out of the way with the power of your thought. Ja ajatuksen voimalla esineiden siirtämistä ja. One time my brother and I stared at a piece of popcorn. Kerran minä ja veljeni tuijotimme popcornia. For half an hour to try to move it. Puoli tuntia, jotta saisimme sen liikkumaan. And it never worked. Ja se ei koskaan toiminut. And when I met David, I asked him about this. Ja kun tapasin Davidin, kysyin häneltä tästä. And he basically said that's tiny stuff. Ja hän vaan sanoi, että se on pieni asia. And I was like, what could be bigger than that? Että, ja mikä voisi olla isompaa kuin tämä? And I soon learned that my calling was for mysticism. Ja sitten opin, että kutsumukseni onkin tässä mystiikassa. Which I had no idea what that was going to take or what it meant. Josta minulla ei ollut aavistustakaan, mihin se minut veisi. And it's been a beautiful undoing within the context of what we call messengers of peace. Elikkä tämä mitä me kutsumme rauhan lähettiläiden työksi. Because for me most of the unlearning was not around A Course in Miracles. Elikkä suurin osa tästä epäoppimisesta pois oppimisesta. I actually started at lesson 289 and went around to 288, which is very unconventional. Elikkä hän aloitti aloitti harjoitukset jostain 200 paikkeilta. 289 harjoituksesta ja meni siitä ympäri. But it was living with my very devoted friends and new family. Mutta elin tässä hyvien ystävien ja omistautuneiden ihmisten kanssa. That I started to give myself permission to look at what I call life blocks. Eli annoin itselleni luvan ryhtyä katsomaan näitä esteitä, mitä minulla oli elämässäni. The unconscious, the things we don't know about ourselves. Tiedostamattomia asioita, joista emme ole tietoisia itsessämme. That only came up in a safe environment. Jotka saattaa tulla esiin vaan tämmöisessä turvallisessa ympäristössä. And that's what we want to offer today. Ja tämän me haluamme tarjota tänään. Tomorrow. Huomenna. And the next day. Ja seuraavana päivänä. And the rest of your life. Ja koko loppuelämänne. Is a place that we can come together and let what we don't know about ourselves up into awareness. Eli antaa tämmöisen kaiken, mitä emme tiedä itsestämme, niin tulla meidän tietoisuuteemme. So the truth of who we are can reveal itself.
Elikkä totuus meissä voi paljastaa itsensä meille. And we want everyone to leave today with an experience of knowing who you are. Ja toivomme, että kaikki lähtevät tänään sellaisen kokemuksen kanssa, että tunnette, it's the only reason we're here. Olette. Se on ainoa syy, miksi olemme täällä. So, yeah, thank you and just please hold nothing back. All questions are beautiful. Älkää pidäkö mitään takana tai sisällänne, vaan kaikki kysymykset ovat kauniita. And we don't skip over anything because emme hyppää minkään yli. Because the surface of things, if that's where the mind is at, is beautiful. And we go down, we let the spirit come amongst us and go much deeper to the seeming real problem and the release of that problem. Koska mielen pinta on kaunis, mutta voimme mennä paljon paljon syvemmälle. Yeah, thank you. Kiitos. Has anyone here heard of the program of Alcoholics Anonymous? Onko kukaan täällä kuullut AA-kerhosta? In these meetings, you start out by saying, "Hi, my name is so and so, and I'm an alcoholic." Eli näissä tapaamisissa aloitetaan niin, että kerrotaan, että minä olen se ja se ja olen alkoholisti. And I have dropped in on a few Alcoholics Anonymous meetings. Ja olen käynyt muutamissa tällaisissa AA-kerhon tapaamisissa. Even though I really don't drink alcohol. Vaikka en kyllä juokaan oikeastaan alkoholia. But I'm interested in healing. Mutta olen kiinnostunut parantumisesta ja parantamisesta. And I could feel with Alcoholics Anonymous there was a lot of authentic healing happening. Ja tunsin kuitenkin tällaista parantumista tapahtuvan. Based on surrender. Perustuen siihen, että antautuu. To a higher power. Korkeammalle voimalle. So my path was to go around to thousands of Course in Miracles groups around the world. Joten minun polkuni on ollut mennä tuhansia ryhmiä, ihmeiden oppikurssiryhmiä. And I would tell them, here's a line that you can use that will be very helpful. A sentence. Ja tässä on tämmöinen sanonta, joka on hyvin voi auttaa sinua paljon. You come together and you introduce yourself. Hi, my name is so and so. Eli tulet tämmöiseen tapaamiseen ja esittelet itsesi, että minä olen se ja se. And then raise your hand and say, I have a perceptual problem. Ja nostat kätesi ja sanot, että sinulla on havainnointiongelma. Yeah. And it can seem like a very small thing. Se näyttää hyvin pieneltä asialta. But you first have to admit that you have a problem before you can open to a solution. Mutta ensin sinun täytyy myöntää, että sinulla on ongelma ennen kuin voit ryhtyä sitä ratkomaan. Just like the alcoholic has to admit to a problem before they can open up to being free of alcohol. Niin kuin alkoholistin täytyy ensin myöntää olevansa alkoholisti ennen kuin voi lähteä siitä luopumaan. And until you admit that you have a perceptual problem, you can just accept the world as true. Eli ennen kuin voit myöntää, että sinulla on tämmöinen ongelma, niin you wake up in the morning and you wake up to a set of circumstances. Eli kun aamulla heräät, niin havainnoit tietyt olosuhteet. To a situation. Jonkinlainen tilanne. It could be to a location, to a partner, to a family. Se voi olla tämä paikka, perhe. And then you go through your day. Ja sitten sinä lähdet menemään päivääsi eteenpäin. Taking your steps. Ottamalla askelia. Dealing with whatever problems arise during the day. Lähtien käsittelemään, mitä ongelmia nyt päivässä ilmeneekään. But A Course in Miracles helps you see that even your daily life is not what it seems. Mutta ihmeiden oppikurssi puhuu siitä, että elämä ei ole sitä, mitä se vaan näyttää.
it uses the example of a dream. Se puhuu unesta. Dreaming a dream and thinking you are a human being in the dream. Uneksimista ja unen näkemistä, jossa näet itsesi olevan ihminen. And facing many different challenges and struggles. Kohtaat monia haasteita ja ongelmia. Yeah. But not doubting the reality of the dream. Mutta et epäile yhtään, että tämä uni ei olekaan totta. Sometimes when we wake up from a dream, we are very relieved. Joskus kun heräämme unesta, olemme hyvin helpottuneita. We are happy to know that it was just a dream. Olemme hyvin onnellisia, että tiedämme, että se oli vain unta. And in a way, that's what the Course is asking us to do. Ja sitä kurssi pyytää meitä tekemään. To help us wake up from the dream of this world. Eli heräämään tästä maailman unesta. And experience who we really are. Ja kokemaan, keitä olemme todellisuudessa. Beyond a figure in the dream. Sen hahmon yläpuolella, joka olemme tässä unessa. And so, as I practice very devotedly with the Course in Miracles. Eli harjoitan ihmeiden oppikurssia hyvin omistautuneesti. I began to have revelations. Alan saada ilmestyksiä. In which the whole world disappeared from my awareness. Missä koko maailma häviää tietoisuudestani. And everything was pure light. Ja kaikki on vaan pelkkää valoa. There were no bodies, no houses or trees. Ei ole mitään kehoja, ei ole taloja, ei puita. And no words. Ei sanoja. It was like piercing through a veil and experiencing a whole new experience. Eli aivan kuin olisin lävistänyt jonkun verhon ja saanut ihan kokonaan uuden kokemuksen. And each time this revelation happened when I was meditating. Ja tämä tapahtui kun meditoin. So I had an experience of the unreality of the world of form. Eli sain kokemuksen siitä, että tämä muodon maailma ei ole totta. And yet I seem to come back to the world of form. Ja silti tulin takaisin tähän muodon maailmaan. With much joy and happiness. Mutta meillä oli paljon enemmän iloa ja onnellisuutta. I brought with me the experience of that light in my heart. Toin tämän kokemuksen valosta mukanani sydämessäni. And so it was very easy for me to express this joy and this love that I felt. Minun oli hyvin helppo ilmaista tätä rakkautta ja iloa, mitä koin. Because it was an experience. Koska se oli kokemus. And it truly is still an experience. Ja se on yhä kokemus. So that words can be used to point to this experience. Joten sanoja voidaan käyttää niin kuin osoittamaan kohti tätä kokemusta. And after having this experience, I lost all ambition. Ja tämän kokemuksen myötä menetin kaiken kunnianhimoni. I couldn't imagine that there was a goal for me in this world. En voinut enää kuvitella, että minulla olisi mitään tavoitteita tässä elämässä. It was more a feeling of this world is not our home. Enemmänkin oli tunne siitä, että tämä maailma ei ole kotini. This world is like an imposter. Tämä maailma on enemmänkin niin kuin huijari. Yeah. It's like that it's fake or it's a trick. Se on vaan tämmöinen jekku. And I need not invest in the world in any way. Ja minun ei tarvitse niin kuin sijoittaa tähän maailmaan mitään. It was very much like a Beatles song. Se on niin kuin Beatlesin laulu. Let it be, let it be, let it be, hey, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. That's what it felt like.
Eli laulun sanat menee, että anna sen mennä. Nämä on viisauden sanoja. And so my parents were saying, so what are you going to do with your life? Eli ne vanhempansa sanoivat, että no mitä siinä, mitä sä et tehdä elämälläsi. If you're just going to let it be. And I said, yeah, it will be very interesting to find out. No, se tulee olemaan hyvin mielenkiintoista saada selville. And soon it seemed that my parents had expectations for David. Ja pian selvisi, että nämä vanhempien odotukset. But I saw that if I didn't have any expectations. Mutta jos minulla ei ole mitään odotuksia. No expectations for my parents or teachers or anything in the world. Niin näillä muiden vanhempieni tai opettajieni tai kenenkään odotuksilla. That I was very peaceful. Ei ole mitään väliä, että minä olin vain ihan rauhassa. I could let all things be exactly as they are. Anna vaan asioiden olla niin kuin ne on. And I asked Jesus, I said, how is this going to work? Kysyin Jeesukselta, miten tämä nyt oikein toimii sitten. And Jesus said, trust. Ja Jeesus sanoi, että luota. It's all you need is one thing, and that's trust. Sinä tarvitset vain yhden asian, ja se on luottamus. Trust would settle every problem now. Luota siihen, että jokainen ongelmasi on ratkaistu nyt. You need not have concern about anything at all in the world. Älä huolehdi yhtään mistään tässä maailmassa. So for the last we'll say 23 years. Viimeisenä 23 vuotena. Which is after I retired. Eli tällöin sen jälkeen kun jäin eläkkeelle. The trust in the spirit has been my sole means of support. Eli tämä luottamus henkeen on ollut ainoa tukeni. And there has been no problems. Eikä ole ollut mitään ongelmia. The problems was when I was trusting in people and governments. Ongelmia oli vain silloin kun luotin ihmisiin ja hallitukseen ja the only problem in relationships is when you trust human beings, you trust the flesh. Eli ongelma on vaan kun luotat ihmisiin, niin luotat lihaan. You trust appearances. Eli tähän luotat tähän ilmentymiseen. And that's always disappointing. Ja se on aina pettymys. Sometimes it doesn't take very long at all. So it's been a very joyful journey to learn to trust the Spirit. Eli on ollut hyvin iloinen matka oppia luottamaan henkeen. For example, this gathering. Esimerkiksi tämä kokoontuminen. I don't know the words that will come through the mouth. En tiedä yhtään mitä suusta tulee. I don't think ahead of time about what topic will I talk about. En mieti etukäteen mistä tulen puhumaan. I just feel the love and the connection. Tunnen vain rakkauden ja tämän yhteyden. And trust that the words will be given. Ja luotan siihen, että sanat annetaan. And if the words are translated. Ja jos ne sanat käännetään. That's okay. Se on ihan okay. And if they look at me like, what does that mean? And I give to give more words, other words. That's okay too. Ja jos minä katson häntä, että mitä sä oikein sanoit, niin sitten hän tavaa lisää sanoja. Everything is okay. Kaikki on okay. It's a very relaxed feeling. On erittäin tämmöinen rento tunnelma. And really, this is what we practice in our daily life. Ja tätä me harjoitamme päivittäisessä elämässämme. None of us thought that we would grow up living in a community. Kukaan meistä ei suunnitellut elämänsä tämmöisessä kommunissa. We thought we would grow up in relationships, human relationships. Vaan ajattelimme elävämme tämmöisissä ihmissuhteissa. With people. Ihmisten kanssa. But now it's become more just a state of mind. Nyt se on, olemme enemmänkin vaan mielentilassa.
And the people seem to shift around a lot. Ja ihmiset vaihtuu ympärille. I am on the couch with these two now, but that could change very soon. Elikkä olen nyt sohvalla näiden kahden kanssa, mutta voin tässä voi tapahtua vaihdoksia. The most familiar face in my life was my cat. Tutuin kasvo elämässäni on kissani. Three-legged cat. Kolmejalkainen kissani. But she just passed away now, so she's gone too. Eli hän on juuri kuollut, joten hän on nyt mennyt myös. Yeah. So I've learned not to be attached to appearances. Jotenka en ole kiintynyt tällaisiin muotoihin tai ilmentymisiin. Not to take anything for granted. En ota mitään taattuna. Not to expect a form to be in a certain way. Minkään muodon en oleta pysyvän sellaisena tai olevan tietynlainen. Because it's heartbreaking to think that love could disappear or leave. On sydäntä särkevää ajatella, että rakkaus voisi lähteä. But to feel there is a purpose in your heart. Mutta on sydämessäsi on tarkoitus. Which I call forgiveness. Jota minä kutsun anteeksiannoksi. That is very inspiring and very peaceful and happy. Se on hyvin inspiroiva ja onnellinen ja rauhallinen. I've learned I can trust in forgiveness. Olen oppinut, että voin luottaa anteeksiantoon. And then everything else is just perfect as it is. Ja kaikki muu on sitten vaan niin täydellistä kuin se on. I don't look to this world to have things last. En katso tätä maailmaa niin, että asiat täällä kestäisivät. Because really there's nothing lasting about this world. Koska ei täällä mikään kestä. And it's really, it can be suffering when we try to make things last. Koska se aiheuttaa kärsimystä, kun yritämme tehdä asioista kestäviä. Or we try to hold certain things together. Tai yritämme pitää tiettyjä asioita yhdessä. It would be like trying to hold the clouds together in the sky. Se on vähän kuin yrittäisimme pitää pilviä yhdessä taivaalla. And it's very relaxing when you can just let things be as they appear. On hyvin rentouttavaa antaa asioiden vain olla niin kuin ne ilmentyvät. We might be able to share about how our lives have gone like that in terms of relationships. Voisimme ehkä jakaa jotain siitä, miten elämämme on mennyt ihmissuhteiden osalta. To me now relationship is like an undefined open heart. Minulle suhde on tällä hetkellä tämmöinen määrittämätön avoin sydän. And in this open heart you don't get into it or out of it. Kun on, sydän on avoin, niin et niin kuin menee sisään tai ulos. Like with relationships, you seem to be in relationships or out of relationships. Mutta ihmissuhteissa olet joko suhteessa tai et ole suhteessa. People even ask me, they say, why are you wearing a ring? Ihmiset kysyvät, miksi sinulla on tämä sormus? If you are not married, jos et ole kerran naimisissa, then why wear a ring on that finger? Miksi sinulla on tuossa sormessa sormus? I always have to ask in the country, what is the custom in your country? Ja sitten pitää kysyä, että mikä on tapana sinun maassasi. Here in Scandinavia, it's like different fingers and mean different things. Täällä Skandinaaviassa se on eri sormessa ja tarkoittaa eri asioita. What does this mean in Finland? Mitä tämä tarkoittaa Suomessa? Anything at all? A ring on this finger? Tarkoittaako täällä mitään, kun on... Sormus on tuossa sormessa. Okay, that I'm engaged or married. Tarkoittaa, että olet kihloissa tai naimisissa. So it's a good conversation starter. Eli tämä on hyvä tapa aloittaa keskustelu. Sometimes people say, what is your status? Joskus ihmiset kysyvät, että mikä sinun tämä siviilisääty on. I say, I have no status. Ei minulla ole mitään sellaista. They say, why are you wearing a ring then? No miksi sinulla on tuo sormus? And to me the ring is very nice. It's a circle, no beginning and no end. Minusta sormus on vain
Symppo oli sillä, että siinä ei ole alkua eikä loppua. Yes. Se on vain ympyrä. Yes, it's like a symbol of love, no beginning and no end. Elikkä se on kuin rakkauden symboli, ei alkua ei loppua. So we can have some very interesting discussions about that. Meillä voi olla hyvin mielenkiintoisia keskusteluja tästä. I go all over the world telling people there are no problems. Kuljen ympäri maailmaa kertomassa ihmisille, että ei ole mitään ongelmia. That I do not know what a problem is. Enkä edes tiedä, mikä ongelma on. And then they try to tell me of their problems. Sitten he yrittävät kertoa minulle ongelmistaan. So they're trying to convince me there are problems, and I'm saying there are no problems. Elikkä ihmiset yrittävät vakuuttaa minut siitä, että on ongelmia, ja minä yritän kertoa heille, että ei ole ongelma. And it makes for a very interesting, lively encounter. Ja siitä seuraa hyvin mielenkiintoisia keskusteluja. But so far no one has been able to convince me that there's a problem. Mutta toistaiseksi kukaan ei ole onnistunut vakuuttamaan minua siitä, että olisi ongelma. And now these friends are starting to feel the same thing. Ja nyt nämä ystävät ovat alkaneet tuntea samoin. And yet it's very practical. Se on hyvin käytännöllistä. Our lives unfold in, I say, a perfect rhythm or a perfect harmony. Elikkä elämämme on vain täydellisessä rytmissä tai harmoniassa. We have a high level of communication. Meillä on korkean tason kommunikointi. And a very high level of trust. Ja hyvin korkealla tasolla oleva luottamus. And that seems to be the most important thing. Ja se on kaikkein tärkein asia. Where there is trust, there is no doubt. Jos on luottamus, ei ole epäilystä. And where there is no doubt, there is no fear. Ja kun ei ole epäilystä, niin ei ole myöskään pelkoa. Yeah, that's really beautiful, because wherever I've perceived a problem within these relationships. Elikkä on hyvin kaunista, kun suhteessa, milloin olen havainnut jonkun ongelman. When I go towards it with full trust. Mutta kun menen täydelliseen luottamukseen. It's actually the total opposite, a blessing. Se on täysin vastakohta ja tämmöinen täydellinen siunaus. And like wherever I've perceived lack. Jos olen havainnut puutetta. It was actually permission to be more expansive. Se on itse asiassa lupa olla vielä kalliimpaa. And like David mentioned, we could use relationships. Ja niin kuin David. For example, we call this whole tour "True Love Never Ends." Elikkä kutsumme tätä kiertuettamme, että todellinen rakkaus ei koskaan pääty. And I love talking about that because it seemed like David and Francis were in a partnership. Ja minä tykkään puhua tästä, koska näyttää siltä, että David ja Francisilla ovat jonkunlaisessa oli jonkunlainen suhde. And my ex-wife, this sounds like Kirsten, who's in Sweden, ja, and I were in a partnership. Ja minulla oli ex-vaimo, joka Kirstin, joka on Ruotsissa. All to see that there really are no partnerships. Ovat nyt kaikki ovat nähneet, että ei ole todellisuudessa tällaisia ihmissuhteita tai parisuhteita. We got married. Me menimme naimisiin. And then divorced. Erosimme. And each step was an increase in the awareness of love's presence. Ja kaikki nämä askeleet olivat vain lisäämään tätä tietoisuutta rakkaudesta. And this goes backwards to the world where you've got to stay together for the kids or whatever. You know. Ja tämä menee täysin päinvastoin kuin tässä normaalielämässä, jossa täytyy pysyä yhdessä vaikka lasten takia. And divorce is less love or terrible or. Ja ero on aina vähemmän rakkautta ja kauheaa. Well, for us, when we got divorced, it was hilarious. Ja meidän mielestä oli tosi hilpeätä, kun erosimme. Well, because a short story, we got guided to wake up at 3 a.m. and fill out the divorce papers. Keskellä yötä heräsimme täyttämään eropapereita. And they had like 100 questions. Ja niissä oli 100 kysymystä. But each time you asked, like, do you have any kids? Kysymys oli esimerkiksi, onko sulla lapsia? And we checked no. Ja laitoimme siihen ei. 10 questions collapsed. Ja sitten hävisi 10 kysymystä listalta. Do you have any difficulties with the money that you have left over? No. Onko sinulla jotain rahojen kanssa ongelmia? Ei ole.
10 questions collapsed. Sitten hävisi taas 10 kysymystä. So 100 questions very quickly went down to one question. Eli kaikki 100 kysymystä menivät hyvin nopeasti ja sitten oli jäljellä enää yksi kysymys. Because we shared our resources and have so much trust with each other and no kids. Eli olimme vaan niinku jakaneet kaiken yhdessä ja meillä ei ollut lapsia ja ei ollut mitään ongelmia. And the only question that was left was, you have, good luck with this one. You have. Eli oli jäljellä enää vain yksi kysymys. You have filed for a no fault divorce. Hakea avioeroa, joka ei perustu syyllisyydelle. But you must have some irreconcilable differences. Mutta täytyy olla jotain sovittamattomia riitaisuuksia. Otherwise, why would you get divorced? Tai miksi muuten hakisitte eroa? So please fill in this box. Joten täytä tämä laatikko. Why you're getting divorced? Selitä miksi haet eroa. And I thought, okay, we're both following God and right now we're guided to take different paths. Ja totesimme, että me molemmat seuraamme Jumalaa ja olemme nyt ohjattuja kulkemaan omien polkujamme. And Kirsten said, no, you can't put that in the government box. Ja Kristin sanoi, että sinä voit tämmöisen valtion niin kuin lomakkeeseen tällaista täyttää. So I thought, okay, we just have a different calling and the Holy Spirit is telling us to go on our separate paths. No entäs jos laitetaan, että meillä on nyt Pyhä Henki ohjaa meitä eri tavalla eri paikkoihin. She said, no, we can't do that. Ei sitäkään voi laittaa tämmöiseen lomakkeeseen. After one more, finally I wrote, we cannot agree what to put in this box. Lopulta he täyttivät siihen, että emme pysty olemaan samaa mieltä siitä, mitä täyttäisimme tässä lomakkeessa. And that was our irreconcilable difference. Tämä oli nyt tämä meidän selvittämätön erimielisyytemme. Because we have lived such a life of trust and devotion that it goes past interpersonal relationships. Eli olemme menneet tämmöiseen ei-henkilökohtaisella tasolla olevaan suhteeseen. That's why most people that come into the community don't leave, actually. Siksi tämmöiset henkilöt, jotka tulevat tämmöiseen yhteisöön, niin eivät oikeastaan lähde. This is beyond any relationship of the world. You can say anything to these people. Eli tämä on niin kuin tästen perinteisten ihmissuhteiden yläpuolella, koska voit sanoa ihan mitä vaan näille ihmisille. And that's the beginning of a relationship. Ja tämä on itse asiassa tämmöinen suhteen alku. You don't have to put your best foot forward in the beginning. You don't have to show the good face in the beginning. Eli alussa ei tarvitse esittää parempaa kuin onkaan. In fact, it's much better if you just show whatever's in awareness. Eli vaan näytät, mitä sulla on tietoisuudessa. And that's why this tour for us is, the partnerships seem to get used and go apart, but there's this deep love that we have for each other underneath it all. And it doesn't matter the words that get shared. Eli tämmöiset parisuhteet näyttävät tulevan ja menevän, mutta pohjalla on tämmöinen syvä rakkaus, joka vaan kuitenkin pysyy näiden ihmisten välillä. But for me it's the love that is shared. Ja me vaan jaamme tätä rakkautta. Well, I can share some of my experience with relationship. Voisin jakaa jotakin minun kokemuksiani ihmissuhteesta. I was married when I was in Australia. Olin naimisissa silloin kun asuin Australiassa. But the inspiration and the love seems to not been there in our marriage in the last few years. Mutta viimeisinä vuosina enää tämmöinen inspiraatio ja rakkaus ei tuntunut olevan suhteessamme. When I felt really called to give everything for a path of forgiveness. Mutta minä tunsin, että haluaisin antaa kaiken tälle anteeksiannolle. I felt it was time for me to actually leave my ex-husband. Ja minusta alkoi tuntua, että nyt pitää jättää tämä mies. And at the point the reflection back from him was. Ja sitten tämä hänen reaktio tähän tilanteeseen oli. If you are going for God and for love, why can't you love me? Jos sinä olet kerran menossa Jumalan rakkauden suuntaan, miksi et voi rakastaa minua? You just stay and love me in this relationship. Sinä vaan nyt voisit jäädä tähän ja rakastaa minua. And I couldn't answer that question. Enkä pystynyt vastaamaan tähän kysymykseen. Because at that point in my love is equivalent to personal love.
Ja tässä kohtaa ajattelin, että rakkaus on yhtä tämän niin kuin henkilökohtaisen rakkauden kanssa. So it sounded very reasonable that I should be able to love this person more. Eli se tuntui ihan järkevältä, että meidän pitäisi pystyä rakastamaan tätä ihmistä enemmän. But the experience actually was after I divorced him. Mutta itse asiassa kokemus tuli vasta tämän eron jälkeen. I suddenly experienced that I love him more and I will never lose him ever again. Ja sitten tuli tämmöinen tunne, että rakastan häntä paljon enemmän enkä tule menettämään häntä koskaan. So the experience was the total opposite than what we thought, that leaving it means loss. Eli kokemus oli täysin päinvastainen, eli tämmöinen jättäminen ei olekaan mitään menettämistä. The experience was that ownership makes it possible to lose. Eli tämmöinen, että haluaa omistaa jonkun, tekee mahdolliseksi sen, että voi myös menettää hänet. And after I left, I felt so much love from my heart towards him that the loss is not possible ever again. Ja kun olin niin jättänyt hänet, tunsinkin paljon enemmän rakkautta ja tunsin, että en voi koskaan kadottaa häntä tai menettää häntä. And after I left him, I joined in the community and I thought I'm completely undid the specialness in my mind. Ja kun liityin tähän yhteisöön, tunsin, että olen täysin hävittänyt mielestäni tämän erityisyyden. Then I was guided to be in a partnership assignment with David. Ja sitten minut johdatettiin olemaan ihmissuhteessa Davidin kanssa. Then all of a sudden all the specialness that still left there all came up. Ja, mutta siellä olikin hiukan tällaista erityisyyttä jäljellä, joka ponnahti pintaa. But it was a very safe context to allow the darkness to come up. Mutta olikin hyvin tämmöinen turvallinen ympäristö, missä tämä sai tulla esiin. And not to say that it's specialness, I will not go there anymore. Enkä sano, ettenkö tulisi koskaan enää menemään tähän erityisyyteen. It's actually through this common purpose of healing and forgiveness to allow everything to become up to the awareness. Et on parempi antaa tämmöisten kaiken vaan tulla niin kuin esiin tähän, jotta se voidaan antaa anteeksi pois. Then after a while, spirit guided us to not be in a partnership anymore. Ja sitten ohjattiinkin niin, että ei enää olemaan tässä suhteessa. But nothing else changed. We continue to travel together. Mutta mikään ei ole muuttunut. Jatkamme matkustamista yhdessä. In my mind, I was like, I don't know how to relate to someone who used to be my partner and not my partner, and everything else is exactly the same. Eli en ihan itsekään ymmärtänyt, että miten tämä nyt on, kun emme ole enää suhteessa, mutta kaikki on kuitenkin ihan ennallaan ja matkustamme yhdessä. And the spirit is saying, there is only love when you do my work. Ja henki sanoi, että on, kun teet minun työtäni, niin siinä on aina rakkaus. You can never find love from a person. Et voi koskaan löytää rakkautta henkilöstä. So that seems to be that the spirit is guiding me to experience what true love experience is. Henki johdattaa minua kokemaan sen, mikä on todellinen rakkaus. It's in a very devoted collaboration to do the work of the spirit. Ja se on hyvin omistautuneessa tavassa tehdä tätä hengen työtä. So in that way the true love can never end between people because it never generated between people. Todellinen rakkaus ei voi koskaan hävitä ihmisten väliltä, koska se ei itse asiassa ole muodostunut ihmisten välillä. Mm. And that's the teaching of A Course in Miracles, that there's one problem that was already solved. Eli tämä on kurssin pääopetus, eli jos oli yksi ongelma, se on jo ratkaistu. The problem of separation from God has already been solved by the Holy Spirit. Eli tämä perimmäinen ongelma, että olemme erossa Jumalasta, on jo ratkaistu. But you can't accept the correction until you properly perceive the problem. Eli et voi hyväksyä tätä oikaisua ennen kuin olet hyväksynyt sen, että on ongelma. So in the world of linear time, the problems seem to be many. Tässä lineaarisessa ajassa tuntuu näitä ongelmia riittävän. Yet we are assured by Jesus they are only one. Mutta Jeesus on opettanut meille, että on vain yksi ongelma. And even though the correction has already been given,
Ja vaikka tämä oikaisu tällä ja korjaus on jo annettu ja tapahtunut. You cannot really accept the correction if you keep misdefining the problem. Mutta et voi oikeastaan hyväksyä tätä niin kauan kuin teet tästä ongelmasta jonkinlaisen mysteerin. And yet the spirit is so very practical. Ja henki on tässä hyvin käytännöllinen. You may pray to the spirit and say, I have financial problems. I have relationship problems. Voit rukoilla henkeä, minulla on taloudellisia ongelmia, minulla on ihmissuhteissa ongelmia. You may pray, you may say, I have health issues. Minulla on terveydellisiä ongelmia. There's political struggles going on. On poliittisia hankaluuksia meneillään. You may say, I have issues with the government. Minulla on valtion tai hallituksen kanssa ongelmia. Issues with society. Tai yhteiskunnan kanssa ongelmia. But the spirit is very patient. Mutta henki on hyvin kärsivällinen. And basically says, no, those are not all your problems. Henki vaan sanoo, että ei, nämä eivät ole sinun ongelmiasi. I used to say to Jesus that I had many problems. Minulla oli tapana sanoa Jeesukselle, että minulla on hyvin paljon ongelmia. With the world. Maailman kanssa. I was used to be very unsatisfied with the world. Olin hyvin tyytymätön maailmaan. And Jesus would say, well, the world is in you. Mutta Jeesus sanoi, että maailma on sinussa. You are not in the world. Sinä et ole maailmassa. And I would say, you, what do you mean? Ja sanoi, että mitä sä nyt oikein tarkoitat? And he would say, the world is in your thoughts. Että maailma on sinun ajatuksesi. The world is in your beliefs. Maailma on sinun uskomuksesi. And when you change your thoughts and beliefs, ja kun sinä muutat sinun ajatukset ja uskomukset, you will see that there never was an external world. Huomaat, ettei mitään ulkoista maailmaa ollutkaan. The ego had tricked you into believing that there were problems outside of you. Ego on huijannut sinua uskomaan, että on ongelmia ulkopuolellasi. But you have the answer to all of those problems already. Mutta sinulla on jo vastaus näihin kaikkiin ja ratkaisu näihin kaikkiin ongelmiin. And in just one moment you can shift your mind away from the problem to the correction. Ja vain yhdessä hetkessä voit muuttaa mielesi hyväksymään tämän korjauksen. And it only seems a matter of time since you have fear. The correction only seems to be a matter of time. Ja tämä korjaus näyttää vain olevan ajan kysymys. Because you have fear. Koska sinulla on pelko. In the mind. Mielessä. Once the fear is gone, you will see you had no problem. Kun pelko on hävinnyt, sinun ongelmasikin häviävät. So really, fear is the only problem. Pelko on ainoa ongelma. And it comes from trying to hold on to a definition of identity. Ja se liittyy tähän identiteetin määrittelemiseen. God created us as spirit. Jumala loi meidät hengeksi, kuin hengeksi. And the ego said no. Ego sanoi ei. And it made up another identity. Ja se teki toisenlaisen identiteetin. A much smaller identity. Paljon pienemmän identiteetin. And this small identity is where the fear comes in. Ja tässä pienessä identiteetissä pelko ilmenee. So now I sit before you and my mind is very still, very quiet. Eli kuten sanoin aikaisemmin, mieleni on hyvin hiljainen ja rauhallinen. I don't have the chatter going on anymore. Minulla ei ole enää semmoista jatkuvaa pulinaa päässäni. The chatter with all of its worries and concerns. Kaikkia huolia ja murheita. It's so quiet. On hyvin hiljaista. The spirit will sometimes sing to me and serenade me. Ja henki joskus laulaa minulle. So I have songs going through my mind. Ja vain lauluja menee mielessäni. Very happy songs. Hyvin onnellisia lauluja. But no chatter. Mutta ei mitään tällaista pulinaa. No chatter about the world. Ei mitään maailman asioita. And also because my mind is so empty of these old thoughts. Ja koska mieleni on niin tyhjä näistä vanhoista ajatuksista. I am very present with everything and everyone. Olen hyvin läsnä kaiken ja kaikkien kanssa. I don't have any distractions. Ei ole häiriöitä.
It's like when I look into someone's eyes, I can feel the whole universe is with us. Kun katson jotakuta silmiin, voin tuntea, että koko universumi on meidän kanssa. And that's what is so important for us in our experiences. Ja se on näissä meidän kokemuksissamme erittäin tärkeä. The love is not looking for an object. Rakkaus ei katso mitään tiettyä kohdetta. Because it's a presence. Koska se on vain läsnä. This kind of love doesn't have needs. Tämänkaltainen sellä rakkaudella ei ole tarpeita. And without any needs, there's no need to convince. Ja kun ei ole tarpeita, niin ei ole tarpeen vakuuttaakaan ketään. We receive guidance. Vastaanotamme ohjausta. And we rejoice and are very happy in the guidance. Ja olemme hyvin onnellisia tässä ohjauksessa. And more and more we can't look into the future. Ja enemmän ja enemmän voimme katsoa tulevaisuuteen. We still can receive ideas, but we don't feel obligated to a future. Saamme ideoita tai ajatuksia, mutta kuitenkaan emme niin kuin sijoita niitä tulevaisuuteen. A couple years ago I was invited to go to Spain. Muutamia vuosia sitten olin kutsuttuna Espanjaan. To the Canary Islands. Kanarian saarille. In order to perform a wedding. Esiintymään häissä. Sometimes I seem to be a minister. Tai vihkemään suorittamaan mitä se on vihkemään häissä. Ja elikkä hän oli nyt suoritti vaan tämmöistä niinku tavallaan papihommia. I can't identify with any of these concepts. Mutta en oikein voi niinku nähdä itseäni näissä tällaisissa hommissa tai virassa. So I landed and I gave a talk like this. Laskeuduin sinne ja pidin tämän tapaisen puheen kuin täällä. And I didn't know it, but the bride and the groom were in the audience. Enkä tiennyt, että morsian ja sulhanen olivat yleisössä. And I was just talking and laughing. I said, well, the only wedding vow there ever could be. Ja minä vaan nauraskelin, että ainoa häävala, mikä voisi olla. Is I love you now. Että minä rakastan sinua nyt. That's the most accurate vow that you could have. Se on vain ainoa vala, mikä voisi olla olemassa. And I said, and that's the only vow that's meaningful. Ja se on ainoa vala, mikä on merkityksellinen. So the next day, when it was time to perform the wedding. Ja seuraavana päivänä, kun oli tarkoitus pitää nämä häät. There was music playing, people got all dressed up, and the bride and the groom. Oli musiikkia ja ihmiset olivat pukeutuneet ja. The bride and the groom came to me. Morsian ja sulhanen tulivat minun luokseni. I said, okay, what are your wedding vows? Ja kysyin, no mitkä ovat teidän häävalanne? They said, we heard you speak last night. Mepäs kuulimme sinun puhuvan eilen. So we have our wedding vow. Joten meillä on nyt valat. I love you now. Minä rakastan sinua nyt. In Spanish, Espanol. Espanjaksi sanottuna. And so that made it very simple for me. Joten tämä teki tämän hyvin helpoksi minulle. And very simple for them. Ja heille myös hyvin yksinkertaiseksi. Now you have to practice that. No, nyt sitten pitää alkaa harjoittaa tätä käytännössä. I always say the spiritual journey is 1% principle. Minulla on tapana sanoa, että tämä henkinen matka on 1% tätä periaatetta. Yeah. And 99% practice. Ja sitten 99% sen harjoittamista käytännössä. Because if you can live with I love you now. Jos voit elää tässä, minä rakastan sinua nyt. You will see that there are no problems. Sinulla ei tule olemaan mitään ongelmia. Problems are always remembered from the past or anticipated in the future. Ongelmat ovat aina liittyvät menneisyyteen tai tulevaisuuteen. Neo gets to the architect. Jossa Neo tapaa arkkitehdin. And he realizes that the problem is choice. Ja tajuaa, että tämä ongelma on valinta. And if you can experientially get to the point where you see the only problem is choice. Ja kun pääset henkisellä tiellä tähän pisteeseen, että tajuat, että ainoa ongelma on tämä yksi valinta. Then you are free to accept the correction. Olet vapaa hyväksymään tämän korjauksen. And that's why the book is called Purpose is the Only Choice, the correction. Ja sen takia tämän kirjan nimi on, että tarkoitus on ainoa valinta. Yeah, it's pretty short and cool.
Se on hyvin lyhyt ja... Mitä on cool suomeksi? Kaikki tämä on cool. Hyvin viileä kirja. Everybody knows what cool is, but suddenly I don't know what it is. Se on coolia. Suddenly the simplest words are like... That's how it works. Siisti. Erittäin siisti kirja. So we've talked about a little bit about forgiveness and relationships and community. Eli olemme puhuneet vähän anteeksiannosta ja ihmissuhteista ja yhteisöstä. It's really a state of mind. Se on mielentila. We're just giving words to a state of mind. Eli annamme vain sanoja mielentilalle. And when we all join together open to that state of mind. Ja kun me kaikki jaamme tämän mielentilan yhdessä. It's a wonderful use of time. Se on erittäin hyvä tapa käyttää aikaa. Because it's undoing our concepts about time. Koska silloin luovumme tästä meidän aikaa koskevista käsityksistä. And our concepts about our identity. Ja meidän käsityksistä koskien omaa identiteettiämme. There are 7 billion people in this world. Tässä maailmassa on noin 7 biljoonaa ihmistä. And they're kind of like, they're wandering through time and space. He vaeltavat tämän ajan ja paikan halki. Wondering what the point of all this is. Ja että mikähän tämä koko homman pointti on. But the point is the state of mind. Mutta koko homman pointti on tämä mielentila. Where you are consistently peaceful. Missä olet jatkuvasti rauhantilassa. That's all the world was for. Ja tätä varten koko maailma on. Is to experience this peace of mind. Että voimme kokea tämän rauhan mielentilan. So I think what we can do is we can start to open it up to questions and experiences. Voisimme nyt avata tätä enemmän keskustelulle ja kysymyksille ja kokemuksille. And yeah, I'm happy to pass my microphone over to we have one there. Tästä pitäisi kyllä sitten lähteä. Oh, a roving microphone. Eli voimme kierrättää tuossa. Onko tämä nyt on? Joo, hyvä. Eli voidaan kierrättää tuota mikrofonia, jos joku haluaa kysyä jotain tai kommentoida. Tässä on tämmöinen. Tämä on kunnossa. Niin haluaisin sanoa. Joo, mutta mä säädän. Niin, mä haluaisin vaan sanoa, että kun tässä oli puhetta näistä ihmissuhteista ja näiden ihmissuhteiden katkeamisesta ja niin edelleen. So niin. He wants to say something about when you discuss about relationships and breaking up. Ja on hyvä niin kun ymmärtää, että me yksilönä ei ole tarkoitus meidän yksilönä tehdä yhtään mitään. So it's good to understand that the purpose is not that we do anything as an individual. Eli että jos on tarkoitus, että joku ihmissuhde päättyy. So if it's the purpose is that some relationship is going to end. Niin kuin niin sanotusti maallisessa merkityksessä. Like we say in the world. Niin meidän todellisuus, eli meidän henki sen ilmoittaa. Then the truth and the spirit will inform us if that's the purpose to end that relationship. Että yksilönä eli ekona ei ole tarkoitus ruveta tekemään minkäänlaisia päätöksiä. So it's not the purpose that the ego is doing that decision. Vaan nimenomaan luopua tekemästä ekona päätöksiä. So we give up that ego in us is doing the decisions. Kiitos. Thank you. Okay, hello. My name is Mirka Salminen. I have, how did it go?
identification problem, or what was it? Perceptual, yeah, perceptual sorry. Problem. Yeah, that was a new word for me. So, in Finnish or in English? Well, if you want to say it yourself. Okay. Please free. So, I find out these words and these thoughts that... Pitää suomentaa. Eli havaitsen niitä sanoja ja ajatuksia päässäni. Is it alright? Jotka häiritsee mua, that I find very disturbing. Ja mä en tiedä tavallaan, välillä en tiedä sitä, että mitä niiden kanssa tehtäis, tai nyt mulla tuli tässä sunnuntaina semmonen olo. Haluatko jatkaa käytännöstä? So on Sunday she started to felt, she had a feeling. Et ei tän kuulu mennä näin vaikeesti. That this should not be this difficult. Että mä oon niinku pitkään käynyt läpi ajatuksia ja antanut pois niitä paljon ja puhunut kaiken mikä mieleen tulee. I have long time going through process and giving away my thoughts and what comes into the mind. Ja siinä on tullut voimakkaita reaktioita. And there's been strong reactions. Ja voimakkaita tunteita. And very strong feelings. Ja nyt tosiaan tuli ajatus, että tämän pitää olla jotenkin helppoa, että ei tämä voi olla näin vaikeaa. And I got an idea that this is supposed to be easier and not this difficult. Yes. Koska jos lukee sieltä ja kuuntelee niin kuin Leankin kanavoineista, niin koko ajan vaan meitä rohkaistaan siihen rakkauteen. So if I read the book or listen to channeling, we are encouraged to love. Niin jotenkin tavallaan halusin itsessäni vahvistaa sitä ja ehkä myös nyt kysyä, tai en tiedä onko tässä kysymystä, mutta... So I would like to convince myself, and I'm not sure if there is a question, but... Mutta siis se, että se on helppoa ja että siinä ei tarvitse käydä tuskaa läpi. So that it really is easy and the pain is not necessary in the process. En tiedä, meneekö se näin. I don't know if it's like this, but... Okay, very good. And we have a big book over here has appeared ja in the corner of the room. Ja täällä on kirja ilmestynyt. Oman kokemukseni mukaan. According to my experience. Yli 41 vuotta sitten. Over 41 year ago. Minulle alettiin puhumaan. I started to hear the voice. Ja siitä lähtien tämä maailma ei ollut entisellään. And since that the world was not like it used to be. Kunnes tuli ihmeiden oppikurssi. Until I found the Course in Miracles. Itkin ja luin. I read and I cried. Itkin ja luin. And I read and I cried. Onnesta. Because I was so happy. Ilosta. Joy. Vihdoinkin löysin sen, miksi palasin. Finally I found why I came back. Ja nyt haluan lukea kaikkein rakkaimman kohdan, mikä ihmeiden oppikurssissa on. And I would like to read the part in from the Course in Miracles which I most love. Olen täällä vain ollakseni todella avuksi. I'm here only to be to be as a real help. Olen täällä edustamassa häntä, joka minut lähetti. I'm here to present him who sent me. Minun ei tarvitse huolehtia siitä, mitä sanoisin tai tekisin. I don't need to worry what I'm gonna say or do. Koska hän, joka minut lähetti, on minua ohjaava. Because he who sent me is going to guide me. Tyydyn olemaan siellä. I'm satisfied where I am. Missä hän haluaa,
where he wants me to be. Tietään hänen, tietään, että hän kulkee sinne minun kanssani. I will know that he will be there with me. Tulen parantumaan, kun annan hänen opettaa minua parantamaan. I will be healed when I let him to teach me to heal. Ja suurella nöyryydellä, suurella kiitollisuudella, suurella ilolla. So I'm very grateful and feeling humble and a lot of joy. Saan toteuttaa hänen tahtoaan. I am able to perform his wish. Ja korostan sitä. And I like to emphasize. Että se on meillä kaikilla. That we all have that. Jokaisen meidän sisin on puhdasta kultaa, syvää rakkautta. So everybody's internal part is the pure gold and pure love. Niin kuin David puhui. As David said. Käännymme sisimpään, kuka minä olen. We turned inside to feel who we really are. Ja siksi haluan jokaista rohkaista, jokaiselle antaa, kuka sinä olet. I want to encourage everyone with that who you are. Sinä olet Jumalan rakkaus. You are the love of God. It's beautiful. And as you allow these thoughts and feelings to come up into awareness. Kiitos, oli hyvin kaunista ja kiitos, että annat nämä tulla tietoisuuteen. The challenge and discomfort comes from still judging them. Epämukavuus ja haaste tulee siitä, että yhä tuomitsemme. It would be like judging the clouds as they pass by in the sky. Sama kuin tuomitsisimme pilvet, jotka liikkuvat taivaalla. When we see the clouds, we don't identify with them. Kun näemme pilviä, emme rupea niitä erityisesti tunnistamaan. And we learn to just trust and let the weather be whatever the weather is. Annamme vain sään olla, mitä se on. And we need to do the same with our own mind. Ja meidän tarvitsee tehdä sama mielemme kanssa. To be just as loving. Olla vaan rakastavaisia. Whatever the emotions are that come up. Mitä ikinä tunteita nouseekaan pintaan. So that's how we practice it in our daily life. Siten harjoitamme tätä jokapäiväisessä elämässämme. We notice if there's any attempt to please other people or do things that we think they would want us to do. Eli on kiusaus miellyttää toisia ihmisiä ja ajatella, että mitä he haluaisivat meidän tekevän. And to be very prayerful and honest with ourselves. Mutta että jotta olemme hyvin rehellisiä itsellemme. And to feel the freedom to express emotions when they come to us. Että uskallamme ilmaista ne tunteet silloin, kun ne tulevat esiin. Instead of wearing a mask and trying to control our mind based upon the mask. Sen sijaan, että meillä olisi ikään kuin joku naamio ja pyrkisimme kontrolloimaan itseämme sen takana. So this hiding is of the ego. Tällainen piileskely on egoa. And there are different variations of this in different cultures in the world. Ja tästä on erilaisia variaatioita eri kulttuureissa. Some people are more quiet and reserved and keep their emotions bottled up. Toiset ihmiset ovat enemmän varautuneita ja pitävät tunteensa enemmän piilossa. They're raised to be nice and to be cordial and polite. Heidät on kasvatettu olemaan kilttejä ja käyttäytymään hyvin. And some people express their emotions much more freely. Ja toiset ihmiset ilmaisevat tunteensa paljon vapaammin. But the emotions are still very intense. Mutta tunteet ovat silti hyvin voimakkaita. And what we teach is that you can't really let go of something until you are aware of it. Mutta emme voi oikeastaan antaa jonkin asian mennä ennen kuin tulemme siitä tietoiseksi. So the best way for it to become easier. Eli helpoin tapa, miten tätä niin kuin helpotetaan. Is to give yourself full allowance and permission.
Eli annat itsellesi luvan tälle prosessille. To let these emotions move through freely. Jotta nämä tunteet saavat tulla läpi vapaasti. Without trying to hold on to an artificial mask or identity. Sen sijaan, että pitäisimme jotain keinotekoista maskia ja tunteita piilossa. And I know that it works because I did it for myself and I see it in the people around me. Ja tiedän sen, koska olen itse käynyt sen läpi ja nähnyt sen näissä ihmisissä ympärilläni. It is stopping trying to pretend to be a human being. Eli lopetamme tämän teeskentelyn, että olemme ihmisiä. Because we all are called to such a high identity. Koska meillä on kuitenkin tämä korkeampi identiteetti. And we need to answer yes, we need to accept the guidance that's given to us. Meidän täytyy sanoa kyllä ja hyväksyä tämä johdatus, jota saamme korkealta. Just like in this world we look to mentors and role models. Niin kuin tässä maailmassa katsomme ja roolimalleja tai mentoreita. We may temporarily look to those who are very peaceful and joyful. Me voimme hetkellisesti katsoa heitä, jotka ovat hyvin iloisia tai rauhallisia. Because they are demonstrating something that we want and that we admire. Koska he esittävät sitä, mitä me ihailemme ja mitä haluaisimme olla. But we are not to become dependent on any people. Mutta ei ole tarkoitus, että tulisimme riippuvaiseksi kenestäkään ihmisestä. Riippumattomaksi. Yeah, we're not to become dependent on people. We're dependent. We're to become highly intuitive. Ja vaan sen sijaan, että tulisimme riippuvaiseksi kenestäkään ihmisistä, tulemme erittäin intuitiiviseksi. Yeah, and eventually 100% intuitive. 100% intuitiiviseksi. So we're not reacting and responding to the appearances of the world. Eli emme enää reagoi tähän, mitä maailma ilmenee. Mä haluan tästä, että miksi me ei nähdä sitä kiveä siinä tiellä rakkauden osoituksena. Miksi me ei nähdä vastuksia rakkauden osoituksena? Why we don't see the obstacles on the road as an as a love? Kun potkaisen varpaani kiveen. When I hit my foot and get hurt. Siunaan sitä kiveä, että onpas terhakka kivi. I could bless that rock that and admire the rock. Ja niin edelleen. Siis and kaikissa, so on. Kaikissa asioissa. So like in any issue. Mä rakastan itseäni, kun mä olen näin kömpelö. So I love myself because I'm so clumsy. En syytä minun egoani, vaan mä kiitän rakkauttani. I'm not blaming my ego, I'm thank you the love in me. Joka jopa näin pyrkii esille. Pyytää puheenvuoroa. Who's trying to get the voice heard by this? Kuka minussa määrää, että ego minua mukaan vie? Who in me is making the decision that ego is ruling? Minuahan vie rakkaus koko ajan kaikin käsin, monin voimin. The love is who's leading me. Kaikki on pelkkää rakkautta, pelkkää mahdollisuutta. Everything is a possibility and everything is just pure love. Yeah. Yes. No tää ei kyllä taida kuulua, mutta... Hyvin kuuluu. Mutta mua... Hyvin kuuluu. Koitas nyt. Kiitos, kuuluva. Täältä. Mun asia liittyy siihen, että vaikka tiedostaisikin, että kaikki on rakkautta. So even he is aware that everything is love. Kuitenkin sitten tulee paljon asioita, jotka vie mielen pois siitä ajatuksesta.
there is still so many issues that taking the mind away of that thought. Ja silloin on tilanne, että ei pysty vapautumaan niistä, koska ei ole edes tietoinen niistä ongelmista. And at that moment, when you are not aware of that, you cannot really let it go. Ehkä mun on helpompi sanoa englannista. Okay. So I, you said that you have to observe the problem to let it go, but when you don't exactly observe the problem, that's a another problem. Elikkä jos hän havaitsee ongelman, mutta ei sitten kuitenkaan ihan tarkkaan havaitse sitä, niin sitä ei voi antaa sen mennä, kun ei ole ihan selvillä siitä, mikä se ongelma on. Example is I've been really busy at the work about 3 months and then I esimerkiksi olen 3 kuukautta ollut töissä todella kiireinen. Then I realized that I'm not happy about that. Ja sitten huomaan, että en ole ollenkaan onnellinen tämänsä tilanteessa. But I also realized that it's not that busyness. Ja sitten huomaan, että ei se olekaan itse asiassa se ongelma, tämä kiire. So there is another problem underneath, which jotenka I don't tämän alla onkin joku toinen ongelma. And I don't see that. Ja minä en näe sitä. So that's the challenge now. Ja nyt tämä on haasteeni. That's really beautiful. Tämä on hyvin kaunista. Because you know, there is only one problem that's buried. Koska on vain tämä yksi ongelma, joka on haudattu. And the ego projected in onto the world millions of problems. Ja ego projisoi miljoonat ongelmat ulkopuolellemme. And the purpose of that is so that it distracts us from looking at the real problem. Ja se estää meitä katsomasta sisäämme tätä todellista ongelmaa. Because we don't really have to solve the real problem. As soon as we see it, it's done. Koska meidän ei oikeastaan tarvitse ratkaista sitä perimmäistä ongelmaa, koska sillä hetkellä kun näemme sen, se onkin jo ratkaistu. The solution is actually to see the problem doesn't exist. Koska niin, koska ratkaisu on nähdä, että ongelmaa ei ole olemassa. But what we're trying to do is to allow that to become an authentic experience. Mutta me pyrimme, että saisimme tämän niin kuin tämmöiseksi oikeaksi kokemukseksemme. When the mind believes in the external world and the perceptual world, niin kauan kuin mieli uskoo tähän ulkoiseen havaintomaailmaan, the mind is lost in all these millions of problems. Mieli on hukassa näiden miljoonien ongelmien kanssa. And when that is our belief to say that these are not the real problem, start to become an intellectual process. Ja tämä alkaa muodostua tämmöiseksi älylliseksi ongelmanratkaisuprosessiksi. So our goal is not to stay at the intellectual level, but saying all these problems are what where the mind is at is. The mind does believe in those specific problems. Vaan ongelma onkin siinä, että mieli uskoo näihin useisiin ongelmiin. But we can use the specific problem to trace it back to the depth of the real problem. Mutta mitä tahansa näistä ongelmista voidaan käyttää, jotta jäljitämmekin sen perimmäisen ongelman. So we are really saying that the process that we're using is a bottom-up process. Eli tämä prosessi onkin enemmän niin kuin pohjalta ylös prosessi. Meaning that we don't only just affirm there is only love. Eli emme vain pelkästään vahvista sitä, että on olemassa vain rakkaus. But there is no hierarchy of problems. We use every specific problem. Eli ei ole mitään hierarkiaa erilaisten ongelmien välillä. And knowing that spirit can bring our attention to the specifics, eventually to go down to the one true problem. Ja henki voi käyttää mitä tahansa näistä ongelmaa apuna, jotta pääsemme tämän perimmäisen ongelman äärelle. And the way to do it is exactly as what you're doing. Ja miten se tehdään on juuri näin kuin sinä olet tehnyt. It's not to deny or push away the surface problems.
ei ole kyse siitä, että kieltäisimme tai siirtäisimme syrjään nämä pinnalla olevat ongelmat. But just to see where the emotions and triggers are with those specifics. Vaan tarkkailla sitä, että ne, missä nämä tunteet ovat. Once that happens, the mind will open up to see there is something deeper. Ja silloin mieli avautuu näkemään, että on jotain, mitä siellä syvemmällä voi olla. I keep having this bridge, a picture of a bridge in my mind. Minulla on mielikuva sillasta. I'm an engineer, was, whatever. Olen tai olin insinööri. And imagine a big steel bridge with all the paint rusting off of it. Kuvittelen tällaista isoa metallista siltaa. And everybody that drives across the bridge keeps noticing the crappy paint. Siinä on tämmöistä hilseilevää maalia ja kaikki, jotka ajaa sitä pitkin, kiinnittää siihen huomioon. Thinking that somehow that means they're not safe going across. Elikkä se olisi merkki siitä, että ei olekaan turvallista mennä sitä siltaa kohti tai sillan yli, koska sen maali halkeilee. Anyone in engineering know you can't judge by the form of the paint with the bridge. Ja kaikki tästä aiheesta tietävät insinöörit tietävät, että ei sen sillan kestävyys riippu siitä, että siinä maali hilseilee. There's either a structural problem or not. Siellä on joko tämmöisissä rakenteissa vikaa tai siellä ei ole, mutta se ei liity tähän maaliin. Like one of the classic videos they show us in engineering. On yksi tämmöinen klassikko video, mitä näytetään insinööreille. They spend hundreds of millions of dollars building the Seattle-Tacoma bridge. On tämmöinen valtava silta Seattleissa. With beautiful paint and big parades and big signs. Siellä on hienot maalit ja hienot merkit ja telling everybody how perfect it is. Se kaikki kertoo vain siitä ulkoisesti, miten täydellinen se on. That's like the affirmations of this world. It's all love. It's just love. It's just love. Se on kuin tämä maailma. And then one day, one wind came through the river. Ja sitten yhtenä päivänä jokea tuli tuuli. And it hit the right frequency of the bridge. Ja se osui tämmöiseen tiettyyn kohtaan siltaa, tietylle taajuudelle. And they show the video where the whole bridge, because of one wind, gets destroyed and falls down into the river. Ja yhtäkkiä tämä koko silta romahti ja tässä näytetään tämä video, jossa niinku tämä tapahtuu. And we want our truth, our experience of God. Ja tämä on vertauskuva tälle meidän kokemukselle Jumalasta. To be so strong that no wind can take it down. Olla niin vahva, että mikään tällainen tuuli ei pysty sitä kaatamaan. And it takes a lot of courage to admit, you know, if you're consistently truly happy or not. Ja vaatii paljon rohkeutta myöntää se, että oletko jatkuvasti onnellinen vai etkö ole. Yeah, and then when you make that prayer for help because you recognize that my life is not going the way I wanted it to. Ja silloin on aika myöntää, että onko elämä menossa siihen suuntaan, kun haluaa, tai onko se sitä, mitä haluaa vai ei. That's when the Spirit can send in all the angels and the help that have been literally waiting there for a long time. Silloin henki voi lähettää tämän kaiken avun, mikä on vaan koko ajan odottanut. Like he says in A Course in Miracles, there are many answers you have yet not heard. Eli niin kuin kurssissa sanotaan, on paljon vastauksia, mitä et ole vielä kuullut. Yes. God's will for us is perfect happiness. Elikkä Jumala haluaa meidän olemaan täydellisen onnellisia. And he says to heal is to make happy. Ja hän sanoo, että paraneminen on onnelliseksi tulemista. So it is important to understand that the spirit's view of happiness is different from the ego's view of happiness. Eli on tärkeää ymmärtää, että tämä hengen ja egon onnellisuudella on ero. The ego knows that you will be stuck to this world if you can be tricked into being happy in this world. Eli egon jeppu on se, että meidät huijataan olemaan onnellisia tässä maailmassa. Because the ego says that happiness depends on a certain outcome. Eli ego on sitä mieltä, että onnellisuus riippuu tietynlaisesta lopputuloksesta. And think about this when we are growing up as children and teenagers. Ja ajatellaanpa tätä, kun kasvamme lapsina ja teini-ikäisinä. Most of us as children and teenagers are not completely happy.
monet lapset ja teini-ikäiset eivät ole täysin onnellisia. But some of us believe that happiness may come in the future. Ja uskotaan, että onnellisuus tulee tulevaisuudessa. If we have a certain kind of relationship, a certain kind of house, a certain kind of job. Jos meillä on tietynlainen ihmissuhde, tietynlainen talo, tietynlainen työ, niin onnellisuus tulee. So the ego tells us to keep wishing for things in the future that will make us happy. Eli ekolla on tärkeää, että uskomme, että tietyt asiat, mitkä tulee tulevaisuudessa, niin tuottaa sen onnellisuuden. But this is a world of fantasy and make believe. Mutta tämä on tämmöinen uskomusten maailma. As long as you keep pursuing goals of the world, you're always a bit dissatisfied. Mutta niin kauan kuin sinulla on näitä tavoitteita maailmassa, olet aina vähän tyytymätön. Because the ego gives us a definition of happiness and tells us to pursue the future in order to achieve the happiness. Ego antaa jonkunlaisen muodon tälle onnellisuudelle, mitä pitää tavoitella, ja se on aina siellä tulevaisuudessa. But I have found that happiness comes when I let go of all definitions. Mutta olen oppinut, että onnellisuus tulee, kun annan kaikkien määritelmien mennä. That was the prayer of my heart. Tämä on sydämessäni. I said to the spirit, I don't know what true happiness is, please show me. Eli olen sanonut hengelle, että en tiedä, mitä todellinen onnellisuus on, näytä minulle. Please guide me. Ohjaa minua. So you raise a very practical question. Eli nostit esiin hyvin käytännöllisen kysymyksen. Being busy at work and feeling unhappy at this busyness at work. Eli olla kiireinen töissä ja tuntea, että ei ole onnellinen siinä tilanteessa. It brings you back more to go inside and honestly look at where is my happiness? Eli on mahdollisuus katsoa sisäänpäin ja kysyä itseltään, missä on minun onnellisuuteni. And most people do many things in this world because they believe they have to. Monet ihmiset tekevät paljon asioita tässä maailmassa, koska he uskovat, että heidän täytyy. Most people work at jobs because they believe they have to work in order to survive. Monet ihmiset tekevät työtä, koska he uskovat, että heidän täytyy, jotta he selviäisivät. But the teachings of Jesus are saying, if you fulfill your purpose. Mutta Jeesuksen opetus on, että jos sinä täytät sinun tarkoituksesi. That everything that you need for your purpose will be given. Kaikki, mitä sinä tarvitset tähän, niin annetaan sinulle. If we try to achieve an end in the future, we must find the means. If we try to achieve an end, we must find the means to achieve the end. Elikkä jos pyrimme johonkin lopputulokseen, meidän täytyy löytää ne keinot siihen. But by listening to the spirit, we learn that the means and end are given together. Mutta kun kuuntelemme henkeä, niin tiedämme, että keinot ja lopputulos on annettu yhtä aikaa. God would not give you a plan to wake up without giving you the means as well. Elikkä Jumala ei antaisi sinulle suunnitelmaa, jossa ei ole kaikki valmiina. While we believe in the ego, we go through thousands of compromises every day. Mutta egon kanssa menemme läpi tuhansien kompromissien joka päivä. And when we get into so many compromises, we lose track of happiness. Ja silloin, kun menemme niin monen kompromissin kautta, niin alamme menettää onnellisuutta. We think, I should do this, I must do this, I must not let anybody down. Ajattelen, että minun pitäisi tehdä tätä tai minun on pakko tehdä jotain, tai en saa aiheuttaa pettymyksiä kenellekään. So our mind is filled with all kinds of obligations and duties. Mieli täyttyy kaikenlaisista velvollisuuksista. Because that's what life in this world seems to be, just piles of obligations. Koska sellaista elämä näyttää tässä maailmassa vaan olemaan, että on pinoittain erilaisia vaatimuksia ja velvollisuuksia. And we've lost track of true freedom and true happiness. Ja silloin menetämme tämän todellisen vapauden ja onnellisuuden. So this is why we rely so deeply on guidance.
Siksi näin vahvasti luotamme tähän ohjaukseen. Because we're having to unlearn all these identity patterns. Koska meidän pitää pois oppia näistä kaikista vanhoista uskomuksista. Yeah. And each of us had very bright, successful lives as judged by the world. Ja meillä kaikilla oli tämmöiset hyvin menestyksekkäät elämät, jos maailman kriteereillä mitataan. The engineer, the financial manager. Insinööri ja talouspäällikkö ja... I don't know what to say for me, because en oikein tiedä, mitä sanoisin itsestäni. Maybe I wasn't successful. Ehkä en ollutkaan niin menestyksekäs. I was a failure at everything in this world. Olin tämän maailman silmissä epäonnistuja. But I got happy very quick when I realized that. Mutta tulin onnelliseksi hyvin nopeasti, kun tajusin sen. So we have to have our lives redirected by the Spirit. Eli meidän täytyy antaa hengen uudelleen ohjata koko elämämme. To what serves the whole. Eli mikä palvelee kokonaisuutta. Every single action and thought is given over to the Spirit to serve the whole. Eli jokainen ajatus tai toimi on annettu hengelle, jotta se ohjaa kokonaisuutta. And that's how our lives are today. Ja tällaista on elämämme nykyään. We are very happy. Olemme hyvin onnellisia. We publish our happiness to the world. Ja julkaisemme onnellisuuttamme koko maailmalle. Every day. Joka päivä. As an invitation. Ikään kuin kutsuna. Yeah. To know that it's possible. Koska tiedämme, että se on mahdollista. And to know that the steps are given in a very practical way. Ja askeleet siihen on annettu hyvin käytännöllisellä tasolla. It may take some attention and some discipline. Se voi vaatia jonkun verran huomiota ja kurinalaisuutta. Just like it takes discipline to learn things in this world. Aivan kuten yleensäkin opitaan asioita tässä maailmassa. You'll go through a phase of discipline and learning peace of mind. Eli nyt vaan käytetään sitä mielenrauhan oppimiseen. But it all works out very well. Mutta se toimii hyvin. We are called out of the thinking of the world. We are called away from the thinking of the world. Eli meidät kutsutaan pois tästä maailman ajatuksesta. And this is where A Course in Miracles helps us. Ja tässä ihmeiden oppikurssi meitä auttaa. Jesus tells us that God did not create this world. Jeesus opettaa, että Jumala ei luonut tätä maailmaa. God did not create linear time. Eikä se luonut myöskään lineaarista aikaa. God did not create the body. Eikä se luonut myöskään kehoa. So we're working with everything that the ego has made. Elikkä työskentelemme kaiken sen kanssa, mitä ego on luonut. And asking God to reinterpret everything in a new way. Ja jotta voidaan tulkita tämä kaikki uudella tavalla. And it's really very practical. Ja se on itse asiassa hyvin käytännöllistä. We learn to interpret everything from love. Eli tulkitsemme kaikki rakkauden kautta. From non-judgment. Eikä tuomion kautta. From forgiveness. Anteeksiannosta käsin. And we do have the power of interpretation. Ja meillä on valta ja voima tähän tulkintaan. We just have to keep practicing it. Meidän täytyy vaan harjoittaa tätä. But the more that you practice it. Mutta sitä enemmän mitä harjoitat tätä. The more natural it feels. Sitä luonnollisemmalta se alkaa tuntua. You feel, oh, I can do this. Joo, kyllä minä onnistun tässä. This is easier. Tämä on helpompaa. It's easier to forgive than to judge. On paljon helpompaa antaa anteeksi kuin tuomita. So we've turned the corner. Eli olemme kääntäneet tämän homman toisinpäin. And it's for everyone. Ja se on kaikille. You know, when we practice forgiveness, we are practicing helping everyone. Kun harjoitamme anteeksiantoa, autamme kaikkia. Because everyone is just reflecting our state of mind. Koska jokainen heijastaa meidän mielentilaamme. Yeah, there's another question, but we are so big on guidance. We like guidance.
Me todella pidämme ohjauksesta. Like, it's involuntary for me. Se on vapaaehtoista minulle. When I'm joining with someone very deeply, like in a one-on-one. Se on tahdosta riippumatonta. I don't go into the metaphysics of A Course in Miracles. En mene tähän ihmeiden oppikurssin metafysiikkaan. My mind wants to join in such a deep level of can we hear the spirit together now? Haluan mennä sellaiselle tasolle, että voimmeko kuulla hengen yhdessä nyt. And feel that inspiration together. Ja tuntea tämän inspiraation yhdessä. And have the courage to follow it through or leave knowing you can follow it through or me. Ja uskallammeko seurata sitä. Because it's for the whole universe. Koska se on koko universumille. And when you follow guidance, a lot of times you have to face personal responsibility thoughts. Koska yleensä tulee ajatuksia henkilökohtaisesta vastuusta. Like I'll let my family down. Petän jotenkin perheeni. I'll piss off my partner. Suututan puolisoni. I'll be fired. Saan potkut. A whole list that the ego is going to tell you. Kaiken maailman juttuja, mitä ego kertoo. But the spirit has a magnificent plan for you. Mutta hengellä on mahtava suunnitelma sinulle. And initially, where you thought you would lose something. Ja jos sinä ajattelet, että tulet menettämään jotain. You'll see that's not the case, actually. Mutta niin ei, tulet näkemään, että niin ei ole ollenkaan. Well, it's always like that. But then the deeper you go. Mutta kun mitä syvemmälle menet. There may be, like he says in the development of trust section. Luottamuksen kehittymisessä. External changes in the lives of the teacher of God. Voi tapahtua tämmöisiä ulkonaisia muutoksia tässä Jumalan opettajan elämässä. And these changes are always helpful. Ja aina nämä muutokset on sellaisia, jotka auttaa. Because you need to be put into contrast situations. Koska on tarkoituksenmukaista, että laitetaan tämmöisiin erilaisiin tilanteisiin. Where you can see the motivations of the ego. Jossa pystyt näkemään nämä ekon todelliset motivaatiot. And the glory of following the spirit. Ja tämän hienouden tässä hengen seuraamisessa. So yeah, we're really big on guidance. So. Eli olemme todella innoissamme tästä johdatuksessa olemisesta. I heard a joke before saying that most people would rather hear a lecture about heaven than going to heaven. Kuulin tällaisen vitsin, että ihmiset mieluummin kuuntelevat oppitunnin taivaasta, kun itse asiassa menisivät taivaaseen. The way to heaven is forgiveness and is a very narrow path. Tämä anteeksiannon tie taivaaseen on hyvin kapea. It's narrow not because it's difficult. Se ei ole kapea siksi, että se olisi vaikea. Because it really requires us to let go of all the thinking and the concept we believe in this world. Meidän täytyy antaa mennä kaikkien meidän uskomuksien, jotka koskee tätä maailmaa. And there is like a habit to think along the ways as if we are this human being separate from the world. Ja meillä on tämä uskomus, että olemme ihmisiä ja erillämme tästä maailmasta. So when we are called to go to heaven through forgiveness, kun menemme taivaaseen anteeksiannon kautta, we're really called to let go of all the thinkings of this world. Me todellakin annamme pois kaiken nämä ajatukset tästä maailmasta. And we cannot achieve that without Holy Spirit's guidance. Emmekä voi saavuttaa tätä ilman Pyhän Hengen johdatusta. Because the Holy Spirit is the bridge that knows where the mind is at and yet is not of this world. Koska Pyhä Henki tietää missä mieli on. For the mind that is so confused and identified with an identity within this world. Koska mieli on niin samaistunut niin kuin tämän maailman identiteettiin. It needs to relinquish and allow the spirit to guide step by step to unwind the mind. Tämän prosessin täytyy tapahtua askel askeleelta, että tämä kuva maailmasta, siitä luovutaan. That's what we are here to really share with you. Ja tätä olemme täällä jakamassa kanssanne. That we're not doing it on our own. Että emme tee sitä itseämme varten.
It's all about letting the spirit to guide us. Vaan kaikki on sitä, että annamme hengen johdattaa meitä. Then to realize the true identity that's actually beyond this world. Jotta tunnistamme tämän todellisuuden, todellisen identiteetin, joka on maailman tuolla puolella. Yes. One of our friends described our community to an uncle. Joku on kutsunut yhteisöämme ikään kuin sedäksi. And the more the man heard, he said, joku kuvaili yhteisöämme sedälleen. As. Guess what I said? I heard you saying that somebody was saying your community as an uncle. But described our community. Okay. Elikkä siis joku kuvaili tätä yhteisöä sedällensä. And the man listened and said, that sounds too good to be true. Ja setä sanoi, että kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. And so sometimes when people come to visit us, they experience this presence. Joskus kun ihmiset tulevat vierailulle, he tuntevat tämän läsnäolon. And this stirs up curiosity in their mind. Ja se aiheuttaa uteliaisuutta heidän mielessään. How are you doing this? Miten te oikein teette tämän? How can you live this way? Miten te oikein voitte elää näin? And we are not, there are not persons doing this. Mutta erilliset henkilöt eivät, persoonat eivät ole tekemässä tätä. These bodies are like puppets. Nämä ovat vaan niin kuin nukkeja nämä kehot. And the spirit moves the puppets. Ja henki liikuttelee näitä. It's like a dance. Se on kuin tanssi. So really we're always dancing. Eli me itse asiassa aina tanssimme. But we lose all sense of a personal will or personal choice. Mutta meillä ei ole semmoista henkilökohtaista tahtoa. Because we're into receiving guidance. Koska otamme kaikki vastaan tätä ohjausta. Yeah. Not questioning each other. Emme kyseenalaista toisiamme. Not questioning what is your motive for doing that. Kyselemällä mikä on sinun motiivisi tehdä näin. Not trying to analyze motives. Emmekä yritä analysoida näitä motiiveja. Again, it's the Beatles song. Se on edelleen tämä Beatlesien laulu. Our whole life is let it be. Koko elämämme on vaan sitä, että annamme mennä. I'll sing it again since I know you like it. Let it be, let it be, let it be, hey, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Yeah, it's true. Eli se on totta. Yeah. One of the most dangerous habits is analyzing. Yksi vaarallisimmista tavoista on tämä analysointi. And comparing. Ja vertailu. You never have peace when you are analyzing and comparing. Sinulla ei koskaan ole rauhaa, jos analysoit tai vertailet. Because only the ego analyzes. Koska vain ego analysoi. And so it's just perpetuating itself. Joten se vaan niin kuin tutkii itseään. So once you are clear of your purpose. Kun olet selvillä omasta tarkoituksestasi. You see everyone clear in the purpose. Näet kaikki selvänä tässä tarkoituksessa. Because there's only one of us. Koska meitä on vain yksi. So if I experience enlightenment. Jos minä koen valaistumisen. I see everyone as enlightened with me. Näen kaikki muutkin valaistuneena. Because we are all the same. Koska olemme kaikki yhtä. If I am clear, everyone must be clear. Jos minä olen kirkas kaikkien muidenkin, täytyy olla kirkkaita. And now I don't have to think about people. Ja minun ei enää tarvitse ajatella ihmisiä. I really don't think of people. Enkä ajattele oikeastaan ihmisiä. I can just appreciate the presence of the spirit. Voin vain arvostaa tätä hengen läsnäoloa. The spirit can still use the concept of people. Henki voi käyttää tätä ihmisten muotoa hyväkseen.
can still speak words of love and encouragement. Se voi puhua rakkauden ja rohkaisun sanoja. But what is gone is the personal perspective. Mutta tämä henkilökohtainen näkökulma on hävinnyt. Of thinking that things have to be a certain way. Ajatus siitä, että asioiden pitäisi olla tietyllä tavalla. I am no longer interested in analyzing behaviors. En ole enää kiinnostunut analysoimaan erilaisia käyttäytymisiä. Or trying to manage people. Tai yrittää hallita ihmisiä. The body's behaviors are like the puppet's behaviors. Eli kehon toiminta tai käyttäytyminen on vaan tätä nuken toimintaa. And when we are inspired, all of our actions become inspired as well. Ja kun olemme tässä hengessä, niin sitä kautta tulee kaikki tämä toiminta. Kun mielemme inspiroitunut, myös toimintamme on inspiroitunut. Niin, eli jos mielemme on inspiroitunut, niin toimintamme on inspiroitunut. Yeah. So this is what we mean by living a life of inspiration. Eli tätä tarkoitamme elämisellä inspiraatiossa. Many, many years ago I started just looking at the behaviors of David. Vuosia sitten aloin tarkastella Davidin käyttäytymistä. And I thought, where are all these behaviors coming from? Ja ajattelin, että mistähän nämä kaikki tavat käyttäytymismallit tulevat. And I said, oh, it's fear of consequences. No, nehän johtuvatkin siitä, että on pelkoja sitä kohtaa, mitä tästä seuraa. Why else would I do things that I wasn't inspired by? Miksi muuten tekisin mitään, mistä en ole inspiroitunut? I was afraid of future consequences. Olin huolissani ja peloissani siitä, mitä tulevaisuudessa seuraa. I thought, who can succeed and be happy all the time? Ajattelin, että kuka voi olla menestynyt ja onnellinen koko ajan. But Jesus said, no, your purpose is to be happy all the time. Mutta Jeesus sanoi, että kyllä sinun tarkoituksesi on olla onnellinen koko ajan. And let go of all these false definitions of success. Ja antaa kaikkien näiden valheellisten määritelmien menestyksestä hävitä. He said that in the Bible too. Ja hän sanoo jotain tällaista Raamatussa myös. What profiteth the man who gains the whole world and loses his soul? Eli Raamatussa sanotaan jotain tällaista, että mies, joka, mitä hän tekee, vaikka saisi koko maailman, jos hän menettää sielunsa. I would rather gain the happiness for my soul and lose the whole world. Mieluummin otan sieluuni tämän onnellisuuden ja menetän koko maailman. Me too. Minä myös. But at the break I was talking to somebody and I just had this feeling to share with you that this is a pretty, like, this feels like 5 minutes to me. I can't believe this has been 2.5 hours. But we have this, we just were offered a place in Mallorca. Oh yeah. Eli hän jutteli tuossa tauolla jonkun kanssa ja tämä itse asiassa tuntuu vain 5 minuutilta, vaikka tässä on jo pari tuntia istuttu, mutta heille tarjottiin jotain paikkaa Mallorcalta. For the last 2 weeks of April and all of May. Eli pari viimeistä viikkoa huhtikuusta ja toukokuun. I don't know, keep on. Yeah, and it's going to be a 6-week retreat where we're going to go into movies and join like this. Eli 6 viikkoa tämmöstä retriittiä, missä katsotaan tämmöisiä elokuvia. What else? Expression sessions. Deep talks. Tämmöisiä erilaisia sessioita ja syvällisiä keskusteluja. Basically community living for 6 weeks. 6 viikkoa tämmöistä yhteisöelämää. So if you don't get to join us on this little tour, know that we're coming back around that time. So elikkä, next year. Elikkä seuraavana vuonna suurin piirtein siihen aikaan he. It's a great way to go takaisin. Deeper if you don't want to fly all the way to Utah. So, jos ette halua tulla Amerikkaan katsomaan meitä, niin sitten olisi tämmöinen mahdollisuus osallistua tähän Euroopassa. Yeah. And I see it's 2 o'clock, so
the time has just gone so fast. It's been so much love to be here with all of you. Eli kello alkaa olla 2 ja on ollut tosi ilo olla täällä ja tuntuu, että on paljon rakkautta. Yeah, and we put many of our sharings from our heart, we publish on the internet. Ja monia näitä meidän tilaisuuksia ja ajatuksia me jaamme internetissä. Yeah, even this session we will record and share with everyone in the world. Myös tämä sessio tallennetaan ja jaetaan kaikkien kanssa. So we are very transparent with everything that we do. Olemme hyvin läpinäkyviä sen kanssa, mitä teemme. And in our hearts we wish you a life of happiness and inspiration. Ja toivomme teille, että sydämessänne on onnellisuutta ja inspiraatiota. Yeah. And what your question was, that was the prayer of the heart. Let it be easy. Let it be fast. Ja vastauksena sinulle, että anna sen olla helppoa ja nopeaa. So I join you completely in that. Ymmärrän täysin. Yes. And we are lifelong companions for each other. Ja olemme elämänpituisia seuralaisia toisillemme. There are no accidents in the plan. Ei ole mitään sattumanvaraista suunnitelmassa. Everyone who meets is meant to meet. Kaikki, jotka tapaavat, heidän on tarkoituskin tavata. And we are all doing this for the glory of God. Ja teemme tätä kaikki Jumalan kunniaksi. Yeah. So thank you. Thank you. And many blessings. Kiitos.